Mikä on minun elämäni arvo ihmisenä? Elämäni merkittävimpiä kulminaatiopisteitä oli se, kun lähdin YK-joukkojen Kyproksella vuonna 1967. Silloin tietysti piti miettiä etukäteen, mikä minun elämäni arvo on. Olenko valmis panemaan henkeni rauhan palvelukseen. Pakko oli miettiä tarkkaan, miten asennoitua. Siellä kävi niin, että jo sinä iltana, jolloin meille jaettiin tuntolevyt, joka tarkoitti sitä, että toinen tuntolevän puolikas jää kaulaan ja toinen ruumiiseen, jos kuolema kohtaa. Siinä kävi niin, että viereisellä pedillä oleva kaveri sekosi sinä iltana ja lähti kotiin, joutui lähtemään kotiin. Se vaati tiukkaa asennetta ja se mitattiin pääsiäisyönä kello 11 aikaa. Nyrkki ykköselle tuli komento Dekelian Arolle. 500 laukausta on ammuttu. Ei saa ampua ennen kuin itse osuu. Ja meidät pantiin valokiilaan. Kahta puolta meidän rivistöjä, taisteluparin rivistöä, oli valoheittimät siellä. Tämä autot, jotka heitti valon siihen. Ja me oltiin valossa ja molemmat puoliskot. Oli toinen kreikkalaisia toisella puolella ja toisella turkkilaisia. Ja siinä sitä sitten ollaan ja katsotaan, kun jokainen pensas tuntuu liikkua ja jännitetään. Kyllä siinä piti miettiä, mikä on elämän arvo. Jollakin tavalla olla sovussa itsensä ja jo Jumalansa kanssa joka hetki, koska sitä ei tiennyt, miten siellä olisi voinut käydä. Kun ihminen menee vaikeisiin olosuhteisiin, niin siellä kohtaa itsensä ja samalla voi löytää myöskin Jumalansa. Eräänlaista korpipallustahan meillä tämä elämä aina on ja saakin olla. Että joka päivä syntyisi käsitys siitä, että elämä uudistuu, muuttuu, tulee uudeksi ja joka päivällä riittää energiaa ja voimaa. Ja Kristus on meidät lunastanut ja meillä on paikka myöskin tuonpuoleisessa turvapaikka